Hei ja tervetuloa tälle kiehtovalle matkalle muinaisen sivilisaation saloihin. Oletko koskaan miettinyt, miten salaperäinen Maijojen maailma onnistui yhdistämään taivaan ja maan niin syvässä yhteydessä toisiinsa? Jos vastasit kyllä, pysy kuulolla, sillä tänään sukellamme yhdessä siihen, mikä tekee Maijojen kulttuurista niin ainutlaatuisen ja kiehtovan. Muista myös tilata kanavamme, jos nautit tämänkaltaisesta sisällöstä, jotta et jää paitsi tulevista tarinoista ja historiallisista seikkailuista. Maija-intiaanien kulttuuri on yksi Amerikan alkuperäiskansojen kiehtovimmista ja monipuolisimmista perinnöistä. Tämä kertomus vie meitä tutustumaan Maijojen uskomuksiin, arkkitehtuuriin, tieteelliseen älykkyyteen sekä päivittäiseen elämään. Sukellamme syvälle siihen maailmaan, jossa taivas ja maa kohtasivat saumattomasti ja jossa luonnon kiertokulku määritteli sekä ajankulun että ihmisten elämän. Maijojen sivilisaatio sai alkunsa Mesoamerikassa, alueella, joka kattaa nykyisten Meksikon eteläiset osat sekä Guatemalan, Belizan, Hondurasin ja El Salvadorin. Varhaiset Maija-asukkaat kehittivät maanviljelysmenetelmiä, rakensivat kyläyhteisöjä ja loivat monimutkaisia uskonnollisia järjestelmiä jo yli 3000 vuoden takaa. Tällöin syntyi vahva yhteys luonnon ilmiöihin, ja taivaankappaleiden liikkeet ohjasivat niin maallisia kuin hengellisiäkin tapahtumia. Maijojen yhteiskunta oli hyvin organisoitu ja hierarkkisesti jaettu. Yhteiskuntaan kuului ylimystö, papisto, sotilaat, käsityöläiset sekä maanviljelijät, jotka muodostivat yhteisön perustan. Ylimystö ja papisto hallitsivat sekä poliittisia että uskonnollisia asioita, ja heidän tehtävänään oli ylläpitää yhteyttä jumalalliseen maailmaan. Temppelien ja seremoniallisten rakennelmien rakentaminen oli tapa osoittaa voimaa ja uskonnollista omistautumista. Jokainen suuri temppeli ja pyramidi oli suunniteltu huolellisesti, ottaen huomioon tähtitaivaan liikkeet ja kosmiset syklit. Maijojen uskonto oli monijumalainen ja siihen liittyi laaja jumalavalikoima, joka edusti luonnonvoimia, kuten auringon, sateen, tuulen ja maan energiaa. Uskonnollisissa rituaaleissa käytettiin usein tansseja, musiikkia ja uhrauksia, joiden avulla pyrittiin saavuttamaan jumalten suosiota ja tasapainottamaan maailmankaikkeuden voimia. Uhrauksina käytettiin sekä eläimiä että ihmisiä, ja näitä seremonioita pidettiin erityisen tärkeinä, sillä uskottiin niiden vaikuttavan ratkaisevasti maatalouden menestykseen ja yhteisön hyvinvointiin. Uskonto yhdisti koko yhteisön ja antoi sille suunnan sekä selityksen luonnon ilmiöille ja elämän mysteereille. Maijojen tieteellinen älykkyys ilmenee erityisesti heidän tähtitieteellisessä havainnoinnissaan ja kalenterijärjestelmässään. Heidän kalenterinsa koostui useista rinnakkaisista sykleistä, jotka ohjasivat sekä uskonnollisia seremonioita että maallisia tapahtumia. Pitkä laskukalenteri, joka ulottui tuhansien vuosien päähän, on yhä yksi arvoituksista, joka kiehtoo tutkijoita ympäri maailmaa. Tämän kalenterin avulla maijat ennustivat auringonpimennyksiä, vuoden aikojen vaihteluita ja muita taivaankappaleiden liikkeisiin liittyviä ilmiöitä. Tämä tähtitieteellinen perinne osoittaa, kuinka syvästi he ymmärsivät luonnon kiertokulkua ja pystyivät hyödyntämään tätä tietoa sekä maataloudessa että uskonnollisissa seremonioissa. Maijojen kehittämä kirjoitusjärjestelmä on toinen heidän merkittävimmistä kulttuuriperinnöistään. He loivat monimutkaisen hieroglyfikirjoituksen, joka yhdisti kuvamerkkejä ja äänteitä, mahdollistaen tarinoiden, historiallisen tiedon sekä uskonnollisten opetusten tallentamisen. Kiviin ja muihin pysyviin materiaaleihin kaiverretut tekstit kertovat paitsi jumalista ja sankareista, myös yhteisöjen arjesta, taisteluista ja rituaaleista. Vaikka suuri osa näistä kirjoituksista on säilynyt ajan saatossa vain osittain, ne tarjoavat meille ainutlaatuisen ikkunan Maijojen maailmaan ja heidän ajattelutapaansa. Näiden kirjoitusten kautta voimme ymmärtää,
Kuinka elävä ja kehittynyt tämä kulttuuri todella oli, ja kuinka se käytti symboliikkaa kommunikoidakseen sekä historiallisen muistin että uskonnollisten opetustensa välittämisessä. Maijojen arkkitehtuuri on todiste heidän älykkyydestään ja omistautumisestaan. Yli 1000 vuoden takaa rakennetut temppelit, palatsit ja seremonialliset aukiot ovat yhä osin säilyneet ja kertovat tarinaa yhteisöistä, jotka osasivat hyödyntää paikallisia luonnonmateriaaleja ja rakentaa suuria monumentaalisia rakennelmia. Erityisesti tunnettuja ovat rakennelmat, joissa portaat ja tikapuut johdattavat kohti temppelien huippuja ja joissa voitiin tarkkailla tähtitaivaan liikkeitä. Arkkitehtuuri ei ollut ainoastaan esteettinen ilmentymä, vaan sillä oli myös syvällinen symbolinen merkitys. Rakennukset suunniteltiin usein heijastamaan kosmoksen rakennetta, ja niissä nähtiin selvä yhteys maan ja taivaan välillä. Tämä kokonaisvaltainen näkemys yhdisti arkkitehtuurin osaksi suurempaa maailmankuvaa, jossa kaikki ilmiöt olivat yhteydessä toisiinsa. Maijojen taide ja käsityöt olivat keskeinen osa heidän kulttuuriaan. Kuvitukset, veistokset ja keramiikka kertoivat tarinoita jumalista, sankareista ja luonnonvoimista. Värit ja symbolit oli harkittu tarkkaan, ja niillä pyrittiin ilmaisemaan sekä visuaalisesti että hengellisesti syviä merkityksiä. Taide toimi myös keinona säilyttää yhteisön kollektiivista muistia ja välittää perinteitä sukupolvelta toiselle. Lukuisat Maijojen kaupungeista löydetyt seinämaalaukset ja kiviteokset ovat tänä päivänä arvokkaita arkeologisia löytöjä, jotka antavat lisää tietoa siitä, miten tämä kansa näki maailman ja itsensä osana sitä. Vaikka Maijojen sivilisaatio saavutti huippunsa noin 8. vuosisadalla, se joutui myöhemmin kohtaamaan jyrkkiä muutoksia. Ympäristötekijät, kuten maaperän köyhtyminen ja ilmastonmuutokset, sekä sisäiset ristiriidat vaikuttivat siihen, että monet suurista kaupungeista hylättiin ja sivilisaation rakenteet muuttuivat. Eurooppalaisten saapuminen Mesoamerikkaan 14. vuosisadalla merkitsi uuden aikakauden alkua, jolloin Maijojen itsenäinen kulttuuri joutui ottamaan vastaan ulkopuolisia vaikutteita ja muuttumaan monin tavoin. Vaikka monet perinteiset tavat ja uskomukset ovatkin ajan saatossa hävinneet tai sulautuneet muihin kulttuureihin, Maijojen perintö elää yhä. Nykyajan jäljellä olevat rituaalit, kielimuodot ja käsityöt kantavat edelleen mukanaan muinaisen kansan henkeä ja perinteitä. Maijojen perintö on jättänyt pysyvän jäljen niin tieteeseen, taiteeseen kuin populaarikulttuuriinkin. Heidän saavutuksensa tähtitieteessä, matematiikassa ja kirjoitusjärjestelmässä inspiroivat yhä tutkijoita ympäri maailmaa. Nykyaikaiset arkeologiset tutkimukset paljastavat jatkuvasti uusia yksityiskohtia Maijojen elämästä ja uskomuksista. Jokainen löydetty esine ja jokainen kiveen kaiverrettu symboli auttaa meitä ymmärtämään, kuinka monimutkainen ja kehittynyt tämä yhteisö todella oli. Vaikka Maijojen aika tuntuu nykyajan ihmiselle kaukaiselta, heidän tarinansa yhdistää meitä kaikkia ja muistuttaa siitä, kuinka ihmisyys pyrkii selittämään maailmankaikkeuden salaisuuksia ja rakentamaan yhteisöjä, joissa arvostetaan sekä henkisyyttä että käytännön taitoja. Kun katsomme taaksepäin Maijojen historiaan, voimme oppia tärkeitä opetuksia kestävyydestä, luonnon kunnioittamisesta ja yhteisöllisyyden merkityksestä. Maijojen elämäntapa muistuttaa meitä siitä, että ihmisen ja ympäristön välinen tasapaino on elintärkeä niin yksilön kuin koko yhteisön hyvinvoinnille. Vaikka moderni maailma on muuttunut radikaalisti, monet perusasiat, kuten luonnon kiertokulkuun sopeutuminen ja yhteisöllisyyden arvostaminen, ovat edelleen ajankohtaisia. Maijojen perintö haastaa meitä pohtimaan omaa paikkaamme maailmassa ja muistuttaa siitä, että syvä yhteys ympäristöömme voi toimia inspiraationa ja ohjenuorana nykyajan haasteissa. Matka Maijojen maailmaan on samalla matka menneeseen ja tulevaisuuteen. Heidän tarinansa elää jokaisessa säilyneessä temppelissä, jokaisessa kiveen kaiverretussa symbolissa
ja jokaisessa nykyajan seremoniallisessa toiminnassa, joissa etsitään yhteyttä siihen, mikä on suurempaa ja ikiaikaista. Maijojen kulttuuri on todiste siitä, että jokaisella kansalla on oma tarinansa, joka ansaitsee tulla kuulluksi ja ymmärretyksi. Näiden tarinoiden kautta voimme oppia arvostamaan moninaisuutta, ymmärtämään historiallisia juuria ja kunnioittamaan niitä ihmisiä, jotka loivat perustan sille maailmankuvalle, joka edelleen inspiroi meitä. Tämä kertomus maijojen elämästä, uskomuksista ja saavutuksista ei ole ainoastaan katsaus menneeseen, vaan myös kutsu tutkimaan, oppimaan ja löytämään uusia näkökulmia elämään. Se muistuttaa meitä siitä, että historiasta voi ammentaa viisautta ja että jokainen kulttuuri, olivatpa sen saavutukset sitten suuria tai pienoisia, on osa ihmiskunnan yhteistä tarinaa. Toivon, että tämä matka maijojen maailmaan on avannut uusia näkymiä ja herättänyt kiinnostusta syventyä muinaisten sivilisaatioiden saloihin.